Tällä systeemillä sä pystyt kasvattamaan sun yrityksen myyntiä 100% varmuudella. Tämä on kova lupaus, mutta kun sä katsot tämän videon, niin sä ymmärrät miksi, ja sä pystyt heti alkaa hyödyntää tätä mallia. Eli mietitään ensiksi meidän omaa ostokäyttäytymistä. Eli meillä pitää olla joku syy, minkä takia me ostetaan. Ja joku muutos, mikä me saadaan, kun me ostetaan joku palvelu. Eli meidän elämä muuttuu paremmaksi, me säästetään aikaa, meiltä poistuu joku ongelma, me saavutetaan joku unelma, tai meistä tuntuu paremmalta. Ja jos mietitään toisinpäin, niin meillä ei ole ikinä ostettu mitään sillä tavalla, että mä en hyödy tästä mitenkään, mä en saa tästä, mulla ei poistu mikään ongelma, mun elämä ei muutu paremmaksi, musta ei tunnu paremmalta, mutta hei, mä annan silti sulle mun rahaa. Eli me tarvitaan joku syy siihen, miksi me ostetaan. Eli tuo why tuossa. Kun tämä on meille selvä, että hei, että nämä lupaa mulle tämmöisen muutoksen mun elämään, niin me kiinnostutaan siitä, hei, että onko tämä oikeasti mahdollista. No, tämän jälkeen me halutaan ymmärtää, että okei, että miten tämä niin käytännössä toteutuu tämä muutos. Eli jos on palveluntarjoaja, niin me halutaan tietää, että mitä siinä tapahtuu, että se muutos, mä saan sen muutoksen. Eli kun tehdään tämä ja tämä asia, niin sitten me itse ymmärretään, että hei, että aivan, että kun nämä tapahtuu nämä asiat, niin mä oikeasti saan sen muutoksen. Tämä on ihan loogista. Minä ymmärrän sen. Sitten mä oon ymmärretty tämä, että hei, mehän oikeasti saadaan tämä muutos. Ja sitten me nähdään vielä näitä asiakastarinoita, eli tämä who-kohta tässä. Että hei, muutkin asiakkaat on saanut sen muutoksen, minkä mäkin haluan. Eli tämän yrityksen täytyy olla hyvä ja ne oikeasti tekee sen, minkä ne lupaa. Ja kun meillä on kaikki nämä elementit kohdallaan, niin me ollaan erittäin valmiita ostamaan. Eli jos se why on riittävän iso, eli se muutos on riittävän iso, ja me vakuututaan siihen, että tällä prosessilla tai näin tämä laite toimii, niin sen takia mä saan sen muutoksen, niin me nähdään ne referenssit, niin me ollaan valmiita ostamaan ja me halutaan ostaa. No joskus me sitten halutaan vielä tietää tarkemmin siitä asiasta, että no miten tämä nyt sitten oikeasti toimii, onko nämä niin oikeasti ammattilaisia, niin sitten meillä on tätä how-sisältöä, eli how to do ja tämän tyyppistä sisältöä, mikä todistaa ja osoittaa sen, että nämä on ammattilaisia, nämä tietää, mitä nämä tekee. Okei. Tätä mallia voidaan hyödyntää yrityksen palvelun ja tuotteen kehittämisessä, markkinoinnin sisällön kehittämisessä, mainonnan kehittämisessä ja myyntitapaamisissa. Tämä mainonta on itse asiassa aika yksinkertainenkin osa-alue. Eli me etsitään ne kohderyhmät, kelle me halutaan näyttää se viesti. Me tehdään ne mainokset. Me näytetään niitä mainoksia tietyllä budjetilla. Sitten me tehdään uudelleenmarkkinointia ja saadaan sitä tulosta. Mutta jos tämä viesti ei ole kunnossa, niin tästä mainonnasta ei mitään hyötyä. Eli laitetaan tämä viesti ensiksi kuntoon. Ja kaikkein tärkein asia tässä on se why, eli miksi. Käy sitä vähän tarkemmin läpi vielä tuossa, niin tässä on sulle semmoinen hyvä työkalu siihen ajatteluun. Eli markkinassa on tuotteita ja palveluita, jotka jo kaikki jo ostaa, eli niin sanottuja kulutushyödykkeitä, eli TV, maitopurkki, parturipalvelut ja niin edelleen. Eli ihmiset ostaa sen palvelun jo jostakin. Ja sitten on asiantuntijapalveluita ja asiantuntijatuotteita, mikä ratkaisee joku uniikin ongelma, mitä ei kuitenkaan kaikki vielä osta. Ja tässä on kaksi muutosta, mitä meidän pitää kommunikoida. Eli kun sä ostat tämän palvelun, niin sun elämä muuttuu näin. Ja kaksi, toinen on se, että kun sä ostat meiltä, niin
sun elämä muuttuu näin. Ja mitä enemmän se on niin kuin asiantuntijapalvelu, mitä syvää osaavampaa asiantuntemusta se vaatii, sen palvelun tuottaminen, niin sen enemmän meidän pitää keskittyä siihen, että minkälaisen muutoksen tämä palvelu tai tuote aiheuttaa. Ja sitten taas, kun me myydään kulutustuotteita, kulutuspalveluja, silloin meillä on tosi tärkeää kommunikoida se, että minkä takia se elämä on parempi, kun sä ostat meiltä tämän palvelun ja tuotteen. Eli nyt esimerkiksi näistä asiantuntijapalveluista. Joku yritys myy vaikka jotain automaatioratkaisua ja se muutos, minkä se yritys saa aikaiseksi, on se, että ennen pyöritettiin 10 tuntia jotain Exceliä, nyt klikataan nappia ja meillä on hieno näyttö, missä on kaikki käppyrät ja käyrät ja pylväsdiagrammit, mistä me nähdään heti se, mitä me halutaan, ja se on reaaliaika. Niin se muutos on hyvin selkeä. Niin silloin sillä asiakkaalla on joku syy haluta sitä palvelua. Sitten taas tämmöiset kulutuspalvelut, niin näissä me taas kerrotaan, että minkä takia se kannattaa ostaa just meiltä. Eli siinä on monenlaisia juttuja. Eli voi olla se erikoistuminen, että me ollaan erikoistuttu pelkästään miesten hiusten leikkuuseen, ja silloin se luo sitä uskoa, että he nämä on varmasti hyviä tässä. Tai paremmat maksuajat, paremmat takuut, tyytyväisyystakuu, nopeampi toimitus ja tämmöisiä juttuja. Ja nämä on kaikki semmoisia työkaluja, mitä sä pystyt käyttämään siinä kilpailuedun rakentamisessa. Hyvä. Eli mennään takaisin tähän isoon kuvaan. Eli nyt kun me on mietitty se, että meillä on selkeä se miksi tämä meidän palvelu kannattaa ostaa, mitä hyötyä sille asiakkaalle on siinä ihan arjessa, miten sen elämä muuttuu. Sitten me kerrotaan hyvin selkeästi se, että hei, että tämä meidän palvelu, kun sä ostat meiltä, niin me tehdään tämä asia, tämä asia, tämä asia. Ja nämä asiat johtaa tähän lopputulokseen. Ja meidän tehtävänä on kertoa se sillä tavalla, että se asiakas ymmärrät, että aivan, ymmärrän, tämä on ihan loogista, minä itse pystyn päättelemään, että tämähän toimii. Tämän lisäksi me mietitään siihen sisältöön, että minkälaisia asiakasreferenssejä me tarvitaan. Eli jos on vaikka verkkokauppa, niin tähtiarvostelut on ihan perusjuttu. Jos on joku palvelubisnes, niin asiakaskokemusvideot, missä asiakas kertoo, että hei, että mä ostin näitä tämän palvelun, mä sain sen muutoksen, mä oon tosi tyytyväinen, mä suosittelen. Ja kun nämä on tehty, eli nämä on ne prioriteetit, nämä on ne kaikkein tärkeimmät, niin sen jälkeen aletaan sitten kehittämään tätä how-sisältöä, eli kuinka näitä asioita tehdään. Ja sillä kasvatetaan edelleen sitä luottamusta, että hei, että asiakkaat näkee, että te olette ammattilaisia ja hyviä siinä, että tiedätte, mitä te teette, koska te pystytte neuvomaan muitakin siinä asiassa. Sitten kun meillä on tämä homma kunnossa, ja sitten me siirrytään tähän mainostuksen puolelle. Eli täällä meillä on tosi hyviä työkaluja. Meillä on esimerkiksi LinkedIn, millä me pystytään viemään se viesti, eli why, what, who, how. Me pystytään viemään se sinne oikeiden yritysten, oikeiden päättäjien silmien eteen. Instagramissa on paljon porukkaa, Facebookissa on paljon porukkaa, TikTokissa on paljon porukkaa, YouTubessa on paljon porukkaa. Ja näillä työkaluilla me saadaan hyvin se viesti sinne eteen kuvaformaatissa, videoformaatissa. Ja tämän lisäksi meillä on vielä Googlen työkalut, eli Google Display Networks. Eli kun sä käyt jossakin verkkosivuilla, sä näet siellä mainoksia, yritysten mainoksia siellä verkkosivuilla. Me saadaan ne mainokset sinne. Ja sitten samaa täällä Pingissä, eli Microsoftin hakukoneessa pystytään myös siellä mainostamaan, jos joku ihminen etsii jo tietoa tästä palvelusta. Eli hyvin usein ollaan tällä what-tasolla, eli ihmiset etsii jotain tietyn tyyppistä palvelua, niin silloin kun me näytetään siellä hakukoneessa, eli me on hakukoneen optimoitua sisältöä, ja me mainostetaan siellä hakukoneessa, niin me tullaan ihmisten silmien eteen juuri oikeaan aikaan, silloin kun ne etsii sitä tietoa siitä.
Ja tämän lisäksi meillä on vielä markkinoinnin automaatio, eli mikä käytännössä on 99% sitä sähköpostimarkkinointia, niin tällä me pystytään sitten vielä niin kuin vahvistamaan sitä asiakkaan uskoa siihen, että me pystytään oikeasti auttamaan ja ratkaisemaan se ongelma. Eli kun me saadaan ensimmäistä kertaa nämä ihmiset näillä työkaluilla sinne verkkosivulle, eli nämä somekanavat ja Google Display Networks, ne mainokset siellä eri verkkosivuilla, kun me saadaan jollakin niillä se ihminen ensimmäistä kertaa sinne verkkosivulle, sitten me voidaan tehdä sitä uudelleenmarkkinointia. Eli me voidaan näyttää uudelleen näitä viestejä, että why, vahvistaa sitä unelmaa, että hei vitsi olisi siistiä, kun tämä oikeasti mä saisin tämän jutun, ja what, että hei tämä oikeasti toimii, ja who, että hei muutkin on saanut tämän hyödyn. Me toistetaan sitä viestiä näissä kanavissa. Nämä on siinä tosi tehokkaita kanavia. Ja tämä sähköpostimarkkinointi, kun me saadaan ihmisiä liittymään sinne sähköpostilistalle, me voidaan antaa ne hyödyllistä sisältöä, me voidaan sielläkin vahvistaa tätä why, minkä takia tätä palvelua kannattaa ostaa, mitä sä hyödyt siitä, ja näin sä saat sen. Ja tässä on näitä muita tyytyväisiä asiakkaita, ja voidaan vielä työntää lisää, että miten näitä asioita tehdään, eli tämä hausisältö. Kun tätä toistoa tulee riittävän paljon, niin se alkaa porautumaan sinne asiakkaan päähän se juttu, että se unelma vahvistuu siellä, se kuvaa siitä, että se elämä voi olla parempaa, ja se, että sä voit sen paremman elämän toteuttaa, ja nämä on oikeasti luotettavia, koska ne on tehnyt muillekin tämän, niin niitä asiakkaita vaan alkaa tulemaan lisää. Eli kun tämä on tehty hyvin, niin asiakkaat menee itse sinne verkkokauppaan, ostaa, tai ne jättää yhteydenottopyynnön sillä verkkosivulla tai soittaa sille teidän myyjälle, ja myyjä saa sovittaa tapaamisen. No, sitten kun mennään sinne myyntitapaamiseen, niin tämä sama malli toimii edelleen siellä. Eli meidän kannattaa ensiksi kuunnella sitä asiakasta ja oikeasti aidosti yrittää ymmärtää sitä asiakasta, että mikä sitä asiakasta stressaa ja vaivaa ja mitä se haluaa tavoitella ja mikä se sen tilanne on ja miten se sen business toimii tai miten se sen elämä toimii. Sitten kun me ymmärretään riittävän hyvin, että mikä se sen haaste siellä on, minkälaista muutosta se kaipaa, niin me pystytään paljon paremmin kertomaan sitten tämä what-osio, että hei, me ymmärretään tämä sun stressi tai tämä unelma, ja tässä on meillä ratkaisu, kun me tehdään nämä asiat, niin se sun unelma toteutuu, se sun muutos toteutuu, ja sä saat sen, minkä sä haluat. Ja sitten me näytetään näitä asiakasreferenssejä sille, että hei, tässä on muita yrityksiä, joille me on tehty tämä samaa hommaa. Ja nekin on saanut tämän hyödyn, nekin on tyytyväisiä. Niin me ollaan todella pitkällä. Ja sitten on joitakin asiakkaita, jotka haluaa vielä tarkemmin tietää, että no, miten tämä ja miten tämä. Niin silloin me voidaan näyttää tätä hausisältöä, eli miten me tehdään joku tietty osa-alue siitä hommasta, tai miten joku softassa joku juttu toimii. Niin kun nämä tehdään, niin sitä myyntiä tulee varmasti. Eli kertauksena, sä voit lähteä kehittämään sun tuotetta tällä, että tarjot sä jotain kilpailuetua siellä, ja jotain kovaa syytä, miksi se kannattaa ostaa. Onko se sun prosessi selkeä, että se asiakaskin ymmärtää, että näin se tapahtuu, että tätä mä saan sitten, kun mä tilaan. Ja onko meillä näitä referenssejä näistä asiakkaista, eli tämä on nyt siinä sisältövaiheessa, ja sä voit integroida tämän referenssihomman siihen ihan sun myyntiprosessiin jo. Eli sä voit pyytää siltä asiakkaalta, että hei, että me halutaan tyytyväisiä asiakkaita, me halutaan saada tämä muutos sulle aikaiseksi. Nämä referenssit on tosi tärkeitä meille, että me haluttaisiin sulta sitten referenssi tai joku haastattelu siinä vaiheessa, kun sä oot käyttänyt tätä tuotetta vaikka jonkin aikaa. Ja voit kertoa sitä sun mielipiteestä. On paljon helpompi mennä pyytämään sitten sitä asiakasta, että hei, että no niin, sä oot käyttänyt nyt tätä vuoden tätä tuotetta, että mitäs mieltä oot, että kerrotko tästä? Eli tuotekehityksessä ja myyntiprosessin kehityksessä, sisällön kehityksessä, kun nämä on hyvässä kunnossa, mainostetaan, tavoitetaan ensimmäisen kerran ne potentiaaliset asiakkaat, tehdään tehokasta uudelleenmarkkinointia ja
se johtaa siihen, että asiakkaat tulee ostaa sieltä verkkosivulta tai ne varaa myyntitapaamisen ja sitten myyntitapaamisessa käydään nämä samat asiat lävite ja se asiakas vakuuttuu, että te olette se oikea kumppani. Hei, mieti näitä. Näillä sä saat sitä hommaa varmasti eteenpäin ja varmasti kehitettyä. Ja jos sä haluat näissä neuvoja, sparria, apua tai haluat, että me tehdään se, niin pistä meille viestiä. Ja ei muuta kuin tsemppiä hommaa ja hyviä myyntejä. Palataan.